Mukaan kyllä, se kertoo siitä, että sieltä mistä me maajussit tullaan, niin siellä koskettaa ihan samanlaiset arvot ja ihmisillä on samanlaiset halut ja kyllä. Vaikka meillä onkin siellä päin navetat ja lehmät ja puimurit ja raptorit ja muut, meiltä puuttuu yksi tietty juttu sieltä, mitä me kaivattaa meidän elämää tosi paljon. Se on romantiikka. Kyllä. Se on vaatit romantiikka. Yeah.